niin, menetkö laittaa random. Meepäs laittaa toi ovi kiinni. Sitten kuvataan sun naamaa vaikka. Tämähän on Teams. Uusi vuosi tulee! Uusi vuosispesiaali. Vikkeeks, elikkä Vikke ja Mr. Random. Ja no niin, ruvetaanpas luettelemaan näitä. Ensimmäisenä Valio, Devil, Angel ja Fireja. Angel, Devil ja Fireja pari kappaletta. XXL, Jätti, Papatti, Hatto. Sitten Lotus. Sitten sä saat sanoa. Noita kilttillä! Ja sitten Glitter, Granu. Lotus! Joku hyyry. Black Lotus! Ai nää on Black Lotusia. Aivan nämä on Black Lotus. Mä sanoin jo nää Lotus. Punapommi, joka on Vammanen. ui. Sitten Välke, Paukkupomatto, Paukkuvyö, elikkä papattimattoja, isoja papattimattoja 2 kappaletta, näitä pikkumattoja 3 kappaletta ja näitä 3 kappaletta. Termitejä! Termit. 8 papattimattoa. Sitten aarearkku, termiitti. Näitä ei nyt tarttunut. Meteoriitti, heinäsirkka, hei pierupaukku. Hei, mä oisin halunnut sanoa sun. No niin, nyt sun Ja tykin laukaus. pidä vaikka tässä tätä. Kuvaa tätä kuvaa. Näytä. Eipäs housut sitten kuvaa. Kuvaapas tätä kun mä vähän tästä. Älä nyt kekku. Älä kuvaa mun naamaa. Okei, se. Kerrotaanko meidän uuden vuoden lupaukset muuten? Mun uuden vuoden lupaus on, että meillä tulee enemmän videoita. Kertokaa teidän. Toi näyttää vammaiselta. Toi lepakko. Heinäsirkka, lepakko, lisää punapommeja, Joka vammaisia. niinku se sisällä joku. Sitten Lento. koneet, jotka on jumissa. Ihan sama, ei näytä niitä vielä. Meteoriitteja lisää. Hyväksytty lentokone. Munagranaatti. No ja hauska, ne haisee vammaiselta. Se toivottavasti se ois. Ja karkki. Tykin laukaus. Joka karkki. Tykin laukaus. Karkki. Keliä. Pierupaukku. Pum pum. Sitten Sonic tulivuori. Sonic Rainbow. Ja Diamond. Te ette varmaan nyt halua nähdä näitä. Ja niin. Palattiin taas osioon. Lepakoitu ehkäneitä vammaisilta. Joo, mut hyvää uutta vuotta. NYT nyt. Hyvää uutta vuotta!